Päivää, olen Darth Vader. Mä menen tästä tietsikalle. No niin, mä rupean näpyttelen näppäimistöllä. Eikö tää toimi? Moi Vader, päivää Boba Fett. Miten menee? Ihan hyvin. Entäs sulla? Kuinka hyvin sulla menee? Ihan hyvin. Mä menen hakemaan kaffeeta. Anna mun hakea kaffeeta. Tää mun kahvikone on epäkunnossa. Ajaa, katsotaanko? Kahvi! Miksi jätki on täällä? Hei Vader, täällä on kahvia ja jätskikone on sekaisin. Mä tilasin kahvia, niin se otti jätskiä ja kahvia. Jaha, mä taidan sitten saada kahvin. Ei juoda kahvin. Gluk, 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 gluk. Ratapantriat! Chiu, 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 chiu. Tuf, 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 tuf. Jee, mä tein sen. Naputellaan näppäimiä. Miksi ei mitään tapahdu? Mä tapaan sut!